saan ulkoa. Vedestä pitäis varmaan vetää. Se on pehmeä paikka. Mä laitan peränkin täältä nousee ylös. Miten sä Hannu siitä tulit, kun sä näit, että mä olin jo aika pulassa? Hannu! Hannu! Onko toista liinaa? Sampalo! Ei kannata yhtä vedä tää koneen, ei se auta. Eikö se ois tohonkin toisen liinan selvittää? Tänne vaan eteenpäin! Joku käsi vetää siitä edestä ja takkaan. Onko toista liinaa? Sampalo! Liina! Nousee! Jotain voi olla välissä. Jarru päällä, en tiedä. Vaihdetaan jarru. Siellä on ainakin jotain tuosta... Oletko vapaa-avalla?